Hei hei, ihana, että olet siellä. Mukava kun löysit. Minä olen täällä kotistudiolla ja nyt minä haluan kertoa sinulle vähän aloe verasta. Pysy siellä taajuuksilla hetki. Ehkä sä saat jotain ideaa, ajatusta hyvinvointiin ja hymyyn. Mä olen työskennellyt aloe veran kanssa vuodesta 2010. Se on mun rutiini, elämäntapa, mun työ, mun rakkaus. 2010 mä löysin aloe veran, aloe vera löysi minut. Mä olin tosi heikossa hapessa, huonossa kunnossa, mun keho voi hyvin, se tuntui korvien välissä ja mä en oikein tiennyt, että mitä mun pitäisi tehdä, koska mä luulin, että minä olin hoitanut itteni oikein hyvin tuossa tanssin opettajan uran aikana liikunnallisessa työssä ja opiskellut fysioterapeutiksi ja luulin, mutta en ehkä ihan tiennyt. Mulla oli siinä myös sitten tällaisia rankkoja lapsettomuushoitoja, jotka pisti mun kehoa tuhannen sekaisin. Siinä meinasi jo henkikin lähteä niissä hommissa, mutta ei siitä tällä kertaa. Jutellaan enemmän siitä, että miten siitä huonosta hapesta pääsi vähän parempaan suuntaan. Ähm, Mä olin silloin kahden pikkupojan äiti. Nykyisin mulla on kolme isoa poikaa, mutta siinä kotiäitinä ollessa mä mietiskelin sitten, että mitä muutoksia mä haluaisin ja todellakin se mun keho ei voinut hyvin. Mulla oli huonosti toimiva aineenvaihdunta ja oli sitten pää semmosessa niin kuin usvassa ja sumussa. Ajatus ei todellakaan ollut kirkas ja siinä kohtaa mä säikähdin kovasti, kun mä huomasin, että mun hymy alkaa hävitä. Jotain pitäisi tehdä. Mä marssin sitten hierojalle yhden tuttavani, ystäväni suosittelemana ja siellä hieroja tarjosi mulle aloe veraa. Mä en yhtään tiennyt, että aloe veraa voi juoda. Mä en ollut kuullut meidän yrityksestä ikinä sanaakaan, mutta mä kiinnostuin testaamaan sen juoman, koska mulle luvattiin vielä tyytyväisyystakuu, että jos mä en ole tyytyväinen, saan rahat takaisin ja päätin, että minäpä sen testaan. No siitäpä minä sitten pinkasin kotiin juomaan aloe veraa ja itse asiassa mä pinkasin ja starttasin tähän yritykseen mukaan, koska minua kiinnosti myös raha, lisäansiot siihen kotiäidin työn oheen. Joo, aloe vera. Ö, Mä juttelen vähän tuosta juomasta, kerron siitä, miksi sitä juodaan, mitä se oikein on, mutta tässä mulla on se ihanuus, itse kasvi. Mä oon tuonut meidän pelloilta, Foreverin pelloilta tuolta Teksasista tämän, ja tämä on tämmöinen pieni yksilö. Meillähän ne siellä kasvaa semmoisiksi isoiksi, koska ne saa sitä aurinkoa pikkusen toisella tavalla kuin täällä meillä Lapissa. Täällä ei todellakaan voi aloe veraa viljellä. Meidän aloe verat Foreverilla kasvaa ja saa aurinkoa niin kuin vuosikausia. Ne ravinteita vetelee sieltä maaperästä vuosikausia ja ne kasvaa paljon isommiksi. Ja meillä ne kasvatetaan siellä ilman keinolannoitteita vuoroviljelmillä, että maaperä ei köyhdy. Käsin ne sieltä poimitaan, käsin tuosta kasvista se kuori fileoidaan, koska se on arvokas kasvi ja sitten ettei se vahingoittus. Ja meillähän tämä on sitten, tässä mulla on tämä kasvi. Ehkä olet joskus sen katkaissut, sillä on toi ihana, tämä on sitä arvokasta, tämä keeli. Ja meillä on ainoana maailmassa tuorepuristettu aloe vera, koska silloin kun se tuore puristetaan, se säilyttää parhaimmalla tavalla ne ravinteikkaat ominaisuutensa. Muut aloe vera-yritykset ei näin voi tehdä tuotteita, koska tämä on patentoitu tämä menetelmä foreverille. Ja aloe verahan on tunnettu tuhansia vuosia kauneushyvinvointi kasvina, eli ei se mikään uusi juttu ole, mutta me varmaan ollaan aika paljon unohdettu sitä, että kuinka hienosti luonto ja kasvit voi vaikuttaa meidän terveyteen hyvinvointiin. Hyvin vaikuttavia kasveja. Ja aloe vera on yksi niistä. Todella upea kauneushyvinvointikasvi. Ja meillä sitten yritys on toiminut vuodesta 1978 ja saanut tämän tuorepuristetun aloe veran sitten tuotteisiin. Tässä sitä nyt sitten on pullossa ja tämä on ollut mulla sitten joka
ainoa aamu, mun aamudrinkki, siitä asti kun mä tämän Foreverin ja aloe veran löysin. Jääkaapista pullo joka aamu kauniiseen lasiin ja kippistelyt hyvälle päivälle. Siinäpä se kaikki. Miksi sitä aloe veraa sitten tulisi juoda ja käyttää? Aloe vera tasapainottaa, puhdistaa, rauhoittaa, ravitsee niin sisäisesti kuin ulkoisestikin. Ja tämä juotava aloe vera tekee sitä sisäisesti. Se on suolistolle äärimmäisen hieno hoitoaine. Suolisto, vatsa, sieltä lähtee meidän kaikki hyvinvointi. Toiset aivot, se suolisto, niin kuin on sanottu. Se auttaa myös siihen hymyilemiseen. Koska kun meillä on suolisto ja vatsa hyvässä kunnossa, niin on helpompi hymyillä ja se näyttää kauniimmalta ja komeammalta. Ja sieltä suoliston kautta lähtee tietysti hiusten, ihon, kynsien, koko kehon hyvinvointi. Meillä on luomualoe vera täysin ilman synteettisiä aineita. Siellä on se aloe veran keeli ja sitten meillä on tässä esimerkiksi tämä mangomaku, että sinne on laitettu sitten marjaa tai hedelmää, oikeaa sellaista, että on saatu eri makuvaihtoehtoja. Kaikki nämä toimii ihan samalla tavalla, mutta on eri makuja. Tuossa oli toi mango, sitten täällä on persikkaa, tuossa on pelkkää sitä aloe keeliä, siinä ei ole mitään marjaa eikä hedelmää, vaan sitä itseänsä aloe veraa pelkästään ja sitten on vielä omenakarpalomaku. Siinäpä se kaikille sopiva, ihana terveyshyvinvointi juoma ja C-vitamiini siellä on säilöntäaineena, että sitten saa siitä vielä sitä tehokkaasti sitä vastustuskykyä ja virtaa lisää. Että kippistä vaan. Ja aloe verat löytyy sieltä mun kaupasta ja tuolla on mulla sitten osoite mun kauppaan, että saa mennä sitten sinne shoppailee 90 päivän tyytyväisyystakuulla. Jos et tykkää eikä ole hyvä, niin saat rahat takas. Ja totta kai mulle saa laittaa sitten kaikilla kanavilla viestejä ja kysymyksiä, jos sellaisia tulee. Voi hyvin. Moikka!